ettei joka pojan messiin. Vai jotain ihan muuta, jotain pysyvää. Joleko leiteillä jakkupuku pysyy päällä. Jotain rietasta, ehkä vierasta prinsessaa, joka jalat vie alta. Vai jotain jonka vireiltä et haluu hievahtaa. Siinä on tien sarkaa, se palkitaan. Ota sun jopa kallista, joo, ei sun tarvi mennä Tallinnaan. Suomi on kauniita naisia pullollaan. Tehtäväkses ja hurmata sun oma. Jos tuntuu, että on hyvä juttu aluillaan, sun on siltikin syytä pysy varuillaan. Jotkut antaa vaan ymmärtää, taksijonossa oot yksinä symmällään. Mä näen et sä etsit jotain, mut niin kai kaikki meistä tekee. Mä menen jonnekin jostakin, en mä tiedä mihin elämä heittelee. Mut sen mä näen et sä oot etsimässä tänään mua. Ja mä oon joku, joka tarvii tänään sua. Mä oon sun unelmien poikaystävä. Mä oon sun unelmien, sun unelmien poikaystävä. Taas lauantai ja taas kaulakain, mut neidon näkeminen aamulle ei naurattais. Mut se kaunistuu huomattavasti, vaikket on juonut enempää kuin 2. Napsii bissees, kumpaa viskei, iskee naisi baari tiskeilt. Äijä tahtoo 2 naista yhtä aikaa, mut näkee yhdenkin jo lauantaisin 2. Huomisesta ei oo hajua, mut nyt bailaa. Tili tuli, tili menee, nyt ei lasketa. Suunnitelmana on ottaa ilo irti, vaikka se pistämällä nakkikiska tivoliksi. Nainen lähti, mut eipä häti.